mikä täytyy hosua tuolla lentokoneella, että se katki saadaan. Sami tässä lentää tällaista insinööriä sotilaslentäjä Augusta ja Mildredin luokusta raketteista ja alatasosta 2K2 lentokonetta. Se on ketterä ja kevyt unlimited luokan täysverinen taitolentokone. Se kestää plus ja miinus 10 G:tä. Sieltä saapuu Sami aikaa. Nyt katkia se tavoite. Ja samoin tien heiluttelemaan siipiä. Siellä tosiaan Malmilla 13.8. Lennon. Sami Kontio ja käy 2.32.
ja ilmasta kuin lentokerran Akro. Nyt todennäköisesti hän myöskin näkee, josta vilkutatte hänelle, sillä siellä tullaan sen verran hitaammalla nopeudella. Eli vielä kerran, hyvä yleisö, pääsee de Christian, Ilteman Supermarine Spitfire. Jättejä Baltian maissa. 2008 vuonna perustettu.
Desert, and they are called the Desert Beast. Team has got five aircraft in the team. General line today for us. Valerie Sokolov is their solo pilot. The plane flies 500 knots, withstands plus 8G and minus 4. Valerie has performed over 5,500 shows in the world. And especially these upward spin round roll and sales flight, which is the bell. That's a brother and out from a long time. Ladies and ladies and gentlemen, Baltic PCS team member, Valerie Sokolov. Suomessa harjoitushävittäjinä. Tämä koneyksilö OHXGT on tosiaan maailman ainoa lentokestossa oleva luostarikampi. Siipien kärkiväli on 10 metriä, maksimunopeus on 370 kilometriä tunnissa. Käytännön matkalentonopeus on tosiaan 185 kilometriä tunnissa ja maksimilentolähtöpaino on 1800 kiloa. Tämä moottori oli alun perin Bristol Mercury Bay S2, 640 hevosvoimaa ja 9 sylinterien tähtimoottori. Ja se on painettu vastaavaan 9 sylinterisen Alvis 453 moottorin ja sen teho on 540 hevosvoimaa. Minulla itse asiassa tässä näiden juontopapereiden seassa on Teknin maailman vuodelta 80, missä on nuoresta Jyrki Laukkasesta kuva, kun hän on koe lentää tämän vinkan vierellä siinä. Ja hyvä yleisö, Jyrki Laukkanen, Luster Counter. Ja voitte vilkuttaa, hän varmasti teidät näkee. Ladies and gentlemen, this is the most experienced pilot, I believe, in Finland. He has flown over 10,000 hours in the Air Force, over 147 different types of planes. Mr. Jyrki Laukkanen and his Gloster Gauntlet, the only one that still flies in the whole world. Ja RC Freestyle-kilpailuun osallistujille tiedoksi saatettakoon, että tässä tämän jälkeen tuo Leriot lähtee lentoon. Sen jälkeen on Alin vuoro ottaa tuo Messerschmitt taivaalle. Ja Alin lennon jälkeen ottaa...